Näin ollaan saatu tuplareissu päätökseen täällä Kankaan päässä. Loppujen lopuksi kuitenkin 2-1 vierasvoitto Kankaan päästä jaksoin 4-6, 2-1 ja supervuoro Sotkamolle 0-2. Kentällä tapahtui sitten tosi erikoisia asioita tänään. Tuntuu, että ei oikein lehdistötilaisuudessa kukaan ollut tähän matsiin tyytyväinen, ja lähdetään Roope Korhosen, eli meidän sotkamolaisten ykköspalkitun kautta lähestymään. Ja niin se oli Roope ihan samaa mieltä, että ihmeellisiä asioita tapahtui. Toisella jaksolla kävi kerran lyömässä. Annetaan Roope vähän tarttua, että millainen peli oli tänään kyseessä. Kyllä se tietysti näin oli, että toinen jakso meni sitten niin ihmeellisesti, että oikeastaan kerran pääsi lyömään. Ja sitten tuossa superissa. Ja harvoin tietysti käy niin, että löi pallon väliin ja tulee kaksi levää palautua. Se oli vähän semmonen sattu, mutta kyllä me itse sössittiin tuo toinen jakso ihan täysin. Että tehtiinhän me siellä ihan älyttömiä semmosia virheitä, niin kuin tuossa lopussakin näkyy. Sinällä harmittaa. Eka jakso aloitettiin hyvin ja oltiin hyvällä ilmeellä. Ja kaveri löikin siinä pari läpilyöntiä, niin otti sen verran karussa. Ja vähän niin kuin suunniteltiin, niin voitettiin, mutta toinen jakso oli meitä huonoa pesäpalloa sisäpeliä. Kotijoukkue Kankaanpää ykköspalkittu tänään semmonen herrasmies kuin Antti Kortteenperä, ja aika vaatimaton kaveri taitaa selvästikin olla kyseessä. Hän ei ollut kyllä tyytyväinen, ei omiensa pelaamiseen, ei omaan pelaamiseen. Pisteen kuitenkin saivat Sotkamolta, mutta paljon jäi parannettavaa. Oltiin kyllä ihan uneessa siihen pelin alkuun ja ei oikein herätty kyllä missään vaiheessa peliä. Että pelattiin kyllä tänään tosi huonosti, ja se, että saatiin yksikin piste tänään, niin se on oikeastaan ihme, että tällä pelillä saatiin. Että ei oltu kyllä hyviä tänään, että ei voi kuin parantaa. Jani otti vähän isommin kiinni siihen, että jotain pitäisi keksiä, jos haluaisi, että toi ikään kuin kasetti kestäisi kasassa koko pelin, ennen kaikkea sisäpelin puolelta. Voitto on kuitenkin voittoja, voitoista pelataan urheilussa ja pesäpallossa. Annetaan Jani kertoa tarkemmin, millainen matsi oli tänään kyseessä. Ulkopeli oli hyvä ja sillä tavalla saatiin ahistettua vähän kaveria siinä, että 12-3 tilannetta ja siitä pari läpäriä, jos ottaa pois, niin semmoinen niin peruspelaamisen ulkopelin taso on hyvä, että toki läpärit tuommoisen tilanteeseen, niitähän ei saa tulla, että siinä oli semmoinen ulkopelin miinus, muuten ei mitään siinä, että sitten toi sisäpeli, niin meillä ei ihan niin tällä hetkellä vanne kestä, tai se joko lähde käyntiin, tai sitten se vanne ei kestä koko ottelua, ja sitä kautta niin toisella jaksolla varmaan vähintään puolet paloista tehtiin itse jollakin irti olemisella tai jollakin muulla virheellä, niin sen takia vähän harmittaa, että tänään olisi ollut 3 pistettä tarjolla, mutta sitten taas aina muistuu mieleen se, että edellisen kerran kun käytiin täällä, niin hävittiin. Hyvä kotijoukkue on vastassa. Ja jotta vielä pikkasen toistelisin näitä samoja teemoja, niin kotijoukkueen pelinjohtajan Kulmala. Jotain pitäisi keksiä taas heidän siihen, että he pystyisi kääntämään näitä matseja silleen, että sieltä tulisi voittoja ja niitä 2 pisteitä, ei aina 1 pisteitä. No joo, aika tyhjentävästi noin nyt on tullutkin tossa. Että todella huono lähtö peliin, piti tulla pallo kolmoselle, selvä palo, niin se vaihtuukin saman tien 2 juoksuun ja ollaan pahasti jäljessä ja hienoja lyöntejä sen jälkeen. Piti laittaa vähän kapulata rattaisiin, niin sitten vietiin, kyllä saatiin nyt vähän kaunisteltua lopussa noita lukemia ja olihan siinä pikkusen kävi vähän tuuria, mutta kävi sitä vähän huonoakin tuuria, ettei se pallo sitten mennyt tuota aidan takaa sen pitemmälle, että olisi saatu 5-6 vielä yrittää, mutta ei ansaittu sitä, kyllä oltiin niin huonoja. Ja kyllä toi toinen jakso samaa kaavaa, että se yksi vuoro oli hyvä, niitä tulee silloin tällöin se peli käy ja sitten tulee ihan kummallisia asioita, että joltakin unohtuu jotain ja sitten unohtuu vähän toiseltakin jotain ja sitten mennään semmoiseen ihan, että kyllä piste on tosi hyvä. Nää nyt vaan samaa kaavaa noudattaa, että me ei pystytä kääntämään näitä toisia pisteitä sitten millään, mutta kyllä jollakin pitäisi pystyä vaan virheiden määrää vaan jollakin konstin niin kuin saada pois, mutta niitä keksitään sitten aina vähän lisää, vähän kaikenlaisia, mutta ei se auta muuta kuin jatkaa työntekoa ja koittaa palautua, että nämä on aika, kyllä toisaalta ymmärtää, että näissä 2-8-30-pisissä, kun pelataan joka toinen päivä, niin alkaa niin kuin se keskittyminen, alkaa se ensimmäisenä, se pää alkaa väsyä ja sitten se näkyy tuossa suorittamisessa. Että nyt vaan vaatii huolellista työtä niin kuin kentän ulkopuolellakin, että pysyy se pää virkeänä ja suoritukset sen mukaan. Sitten siirrytäänkin vähän syvällisempään läpikäyntiin pelaajapuolelta. Tänään meillä on tässä haastattelussa Piiponniemen Niilo, ja Niilo annetaan käydä läpi, että minkälainen matsi oli tänään kyseessä. Ja näin saatiin raporttipisteelle.
Haapajärven oma Ritke Forresteri, eli Niilo Piiponniemi. Millainen oli valmistautuminen tämän tuplareissun jälkimmäiseen matsoin Kankaanpäätä vastaan? No eilen ei käyty vielä ollenkaan tätä läpi vastustajana ja tänään sitten aamureenit käytiin tuossa Seinäjoella ja sitten siinä palaverit ja syönnit ja lähdettiin sitten jyskyttelemään tänne päin. Bussissa pikku levähys ja kentällä, eipä siinä. Aika semmonen rivakka päivä ollut tänne, että ei ole hirveästi ollut tyhjiä aikoja. No otapas pikku analyysi analytiikka miehenä siitä, että mikäs nyt sitten meni toisin kuin nyt se kauan kaivattu huippupeli alku ja sitä kautta hyvä eka jakso sitten tuli. No joo, kyllä me ekalla jaksollahan me tehtiin ihan hyviä juoksuja. Että täällä ei ole kyllä juuri koskaan pelattu silleen niin kuin kauhean hyvää peliä, että tämä on hankala paikka. Ja sisältähän me lähettiin ja saatiin siitä hyvää alku, että en tiedä sitten johtuiko se siitä, että poikkeuksellisesti sisävuorolla aloitettiin. Saako tämä jatkoa, tämä sisävuoron aloittaminen? Enpä tiedä, voi olla. No miten sitten, kun mentiin neljännen tasoittavalle, niin jotakin hassuksiahan siellä sitten tapahtui ja aika monta juoksua teki Kankaanpää. Mitä siellä tapahtui? Niin, kyllä. Riikosen Miikkahan se löi kakkosluukusta, taisi mennä vähän räpylän altakin, niin takaa ajoi lähössä läpi ja siitä tuli aluksi kaksi juoksua ja lyöjä itse ei lähtenyt kotipesästä minnekään, niin kuin kunnon lyöjä tietysti pitääkin, että ekalla lyönnä kun löi läpi ja kaksi on vielä jäljellä. Ja sitten kolmoselle jäi sitten mies oottelemaan sinne, kun siellä oli Joona oli hyvin pallolla, mutta sitten harmikseen niin tommoseen sormenvahvuksen tikkuun heitti tai tommoseen toloppaan sen pallon, niin sitten siitä vielä kimmahti ja yksi juoksu lisää. Ja sittenhän siinä kävi vielä semmonen, että nollassa löi sitten vielä yksi kaveri läpi sitä kakkorajasta, taisi olla painijan veli. Ja saatiin tehtyä kolmoselle palo. Joona haki tosi rivakkaasti metiköstä. Ja siitä selvittiin sitten. Ne olisi päässyt siitä juoksun päähän ja kolmostilanne siitä ja hirveä hönkä päällä. Niin eka jakso silleen klaarattiin sitten kuitenkin. Ne oli hyvin klaarattu. Toinen jakso. Hermostunutta oli vähän pelaaminen. Välillä tuntui, että on hallinnan tunnetta, mutta ei ollut kääntämään sitä jaksoa. Millainen se oli siellä pelimiehen silmin koettuna? Kyllä. Ulkona pelattiin edelleen hyvin siinä. Ja sitten päästiin johtoon. Lauri taisi lyödä kumuron. Kyllä, peukkua näytetään siltä. Ja sitten löi vielä läpi Lauri kakkorajasta kahdella palolla. Sieltä kurikka kurvasi sitten suoraan kohti kotipessää ja Laurilla tietysti läpilyönni lyönneenä pikkusen kiilsi kunnari sitten silmissä. Se on ihan ymmärrettävää joo. Ja pallohan kimmahti sitten aidasta suoraan kopparille käteen. Ja siinä vaiheessa kurikka oli kotitaipaleella väsyneenä, mutta tiedostain tämän tilanteen, että nyt pitää niinku juosta kunnolla. Ja Lauri sitten oli jo pitkällä menossa kohti kakkospesää, kun huomasiko sitten itse vai huutoonko sitten reagoi, että nyt pitää muuten kääntyä takaisin. Yritti vielä sitten ykköspesälle takaisin, mutta ei ehtinyt. Ja kurikka ehkä jonkun pari metriä suurin piirtein, niin jäi sitten siitä juoksusta. Että olisi 2-0 päästy, niin tavallaan vaikka johtoon päästiin, niin vähän semmoinen niin kuin harmitus siitä, että vitsi, että oli lähellä ja harmittavaa tuommoinen pikku töplömi siihen, että mutta toki se nyt ei siihen silleen ratkennut, että näin. No niin, sieltäkin. Superforsa onneksi Kiiskisen uittamalla jatkekumuralla sieltä hienosti voitto tuli, niin mitenkäs Forresteri Ritke niin summaisi tätä tämä ottelu isossa kuvassa ja tämän viikonlopun. Oliko onnistunut vai epäonnistunut viikonloppu? Ritke ei päässyt paikalle, niin minä voin kertoa. Oli kyllä siis kaksi voittoa. Ja molemmat paikat, Koskenkorva ja tämä Kankaanpää, niin on
on haastavia vieraskenttiä meille ainakin ollut aina, että tuota, pitää sille olla tyytyväinen, että molemmat pelit voitettiin. 2 pistettä jäi vajaaksi niin kuin täydestä potista, että parempaankin oli saalliseen oli mahdollisuus, mutta tuota, ehdottomasti plusmerkkinen reissu silti. Okei. No loppuun muutamat nopeet Niilo Piiponniemeen liittyen. Mikä on Niilo Piiponniemen suuri yksittäinen vahvuus pesäpallossa? No kyllä se varmaan tuo niin kuin eteenpäin nojaaminen ja polvien nostelu eli juokseminen. Ja viime aikoina ootko ottanut jotain uusia vinkkejä siihen juoksemiseen? Päkiälle. Mikä oli sinun paras suoritus tänään, jos yksittäinen suoritus pitää nostaa? Voi että. Mikähän se olisi? No, ei vissiin mennyt hirveän hyvin, kun ei tule oikein mieleen. Ainakin yhden hienon syötön teit Joonalle siinä, kun tuli takakeskusta hyvä niin, pystäri. Niin joo, se oli kyllä nollatilanteessa, joo. Joo, se tuota... Siinä meinasi, se oli ihan hyvä lyönti. Sopivasti kahtoi siinä sivusilmällä, että Joona ei kerkee, että ohjaanpa sitten. Kyllä, kyllä. Että tuota... Syöttömies. Onko se näin, onko sulla jalkapallossa tai onko jalkapallossakin niinku syöttö kivempi kuin maali? On, jos saa ihan niinku tyhjään maaliin, niinku pääsee kaverilla, että saat syötettyä aivan niinku vastustaja ihan pihalle, niin se on parempi kyllä ehdottomasti kuin sille, että lähdet laukomaan jostakin kahdella yhtä vastaan hyökkäyksellä ja teet maalin, niin sehän on vähän niinku semmonen, että okei. Okay. Kyllä, mutta, kyllä. Kyllä syöttö aina syöttö. Toiseksi viimeinen kysymys. Mikä on sinun lempieläin ja monta vuotta olet? No kyllä 30 vuotta, se on kyllä muistissa. Lempieläin. No tuota, kissahan on ihan hyvä. Okei. Okay. Joo, ja sitten lintu on myöskin oikeastaan, saako sanoa 2? Lintu on siinä mielessä, että se tuolla vaan saa vapaana lennellä. Mutta sitten kissa taas, että se on semmonen niinku, se ottaa iisisti ja on rento ja tämmönen niinku päällikkö. Eli ääripäät? No tavallaan joo. Siinä niinku kissaan pääsee näin niinku paremmin tutustumaan ja se voi niinku lemmikkinä olla. Lintuhan vaan tuolla tekee ihan mitä lystää. Näin. No viimeinen kysymys. Entäs sinä Niilo, paljonko sinä nostat penkistä? 100 kiloa! Selvä, kiitos. Kiitos.